kello tikittää. Mennyt aikaa. Kaikki se antaa maailmalle. Ja minkä saapi palkaksi? Elämän työ on tässä räkäisessä rätissä. Kahto nyt. Kahto sinä minun elämän työtä. Tämän olen saanut palkaksi. Ei ole toivoa enää mistään. Kukaan ei palkkaa tämän ikuista raidasta ihmistä. Kovaa on. Että kovaa on. Kovaa luu on nyt purtavaksi annettu. Se on annettu purtavaksi. Mä oon millä näillä pureet näillä tynnillä. Oi, oi, oi. Kuka se on tuo ruma akka? Mistä se on tullut? Tähän härpäkkeeseen. Se on tommonen ihmeellinen akka. Se on jotain asiaa. Liekkö minulle on asiaa? Liekkö? Kun ei sanaa virka minulle. Ei puhu mitään. Joo, monet ei osaa pitää itsestäänsä huolta. Joo, minä olen pitänyt itsestäni huolta. Kaikki on mennyt. Minä yritän ajatella positiivisesti. Koko ajan minä yritän ja yritän. Joo, mutta elämä on. Elämä. Kuin tämä nenäliina. Tämä rätti räkäinen.